In hockey kalenteri. Ja oikein hyvää huomenta. Se olen minä, Dalduni, ja tervetuloa taas In hockey kalenterin 2020 pariin. Elikkäs tänään on jouluaatto, elikkäs hyvää joulua teille kaikille. Eilen avattiin 23. luukku, jossa maisteltiin kismettiä, mutta tänään avataan viimeinen luukku tästä hiosta toitokista. Täällä on viimeinen lappunen ja nyt me otetaan viimeinen lappunen. Tämmönen lappu tuli. Tää on nyt viimeinen lappu ja mikä on viimeinen karkki tai limsa tai mikä nyt täällä oikein onkaan. Nyt me avataan tämä. Ja meidän viimeinen luukku on Coca-Cola. Okei, otetaan se. No niin, tällä kertaa en ottanut mitään perus Coca-Colaa. Minä ajattelin näin jouluaaton kunniaksi ostaa kaneli Coca-Cola, koska miksei, koska nyt on jouluaatto, niin pitäis vähän olla tämmöstä jouluisempaa Coca-Colaa, kaneli Coca-Cola. Näin eikään. Mutta aloitetaan maistaminen. No niin, korkki on viimeistä kertaa auki ja aloitetaan maistaminen. Joo, tässä maistuu pikkusen tätä kanelia. Sain jotenkin kaneelin maku tähän. Mutta no joo. Okei, kaneli Coca-Cola on nyt maistettu, ja tälle annan arvosaksi 1/5, ei me jatkoa, en tykännyt tästä ollenkaan, mutta halusin nostaa jouluaaton kunniaksi kaneli Coca-Cola, koska pitäisi sitä olla vähän jouluisempaa mieltä, 1/5 tälle, noniin. Iso kiitos, kun olette jaksanut katsoa tätä Idukit kalenteri 2020. Ja me emme näe enää huomenna, vaan minä sanon nyt tälle, että viettäkää rauhallista jouluaattoa, olkaa perheen kanssa ja tälleen, ja eikä siinä. Iso kiitos kaikille, ketkä on jaksanut katsoa tätä Inukin kalenteria, mitä olen tehnyt tänä vuonna. Ja tämä oli nyt viimeinen luukku, me emme näe enää huomenna. Näissä vaateissa ainakaan. Mutta jos tulee lisää videoita, niin mä veikkaan, että viimeistään tulee sitten uusi video sitten viimeinen päivä joulukuuta, eli ennen kuin vaihtuu 2021. Veikkaan, että ennen tulee joku muutama video tai yksi video ainakin. En tiedä vielä. Tätä oli suuri kunnia tehdä. Iso kiitos. Thank you.
Voitte laittaa kommentteihin, mitä lahjoja te saitte, vaikka mua ei sille paljon kiinnosta. Voitte laittaa, jos haluatte. Mutta hei, ei kai siinä. Se oli Dallin tässä näin. Ja se oli se asti. Hei hei!